Jaksatte vielä kuunnella, meillä olisi vielä yksi kappale jäljellä. Jaksatte? Kiva. Suoraan pisaroita kuuntelemaan.
Kiitos UPS. Saasko me heidät vielä kerran tänne lavalle? Annetaan kunnon aplodit. Upea keikka. Kiitos. No on meillä vielä yksi. Jos jaksatte kuudella. Joo. Se on lyhyt. Nyt kun pääsin tähän taputukseen vauhtiin, niin olisiko mä nyt laskea sen tahin, mitä sitten meni. Pysykö kela sakaan? Täällä on ajata. Okei. Kiitos vielä kerran UPS ja kiitos kaikille, kun tulitte tänään keikalle. Eli niin kuin kuultiin, niin UPSin levyjä on myytävänä tuolla kahvilassa. Ja seuraavan kerran täällä on keikka 19. päivä 10. Silloin täällä on kansainvälinen englanninkielinen ilta ja esiintymässä on Iida Elina. Ja muutenkin tietoa näistä keikoista löytyy netistä, eli keikallepuksuun.fi ja sitten Facebookissa myös keikallepuksuun. Mut kiitos kun tulitte ja ilta ei ole vielä tässä, nimittäin kahvila on auki tuolla. Sieltä saa iltapalaa ja erikoiskahveja ja kaikkea, joten jääkää ihmeessä tänne vielä hengailemaan meidän kanssa. Kiitos. Thank you.
Miten vesi liikkuu jollain tietynlaisilla pinnoilla. No, sitä niinku, sanoisin, että tällä oli vähän puisevaa, että katso päivittäin niinku vesipisaravideoita koneelta. Se on, että katsoit videoita, jos menee vesipisaroita eri tavalla. Niinku, se oli nyt duunia tai analysoi niitä, en mä tiedä mitä se teki. Mutta, se on systemaattista tutkimusta. Se oli yleensä haastateltu yleensä. Mä en miten lainkaan muista sen nimen, mutta siis silloin kun astin jo monta vuotta sitten kuparille, niin se oli just tällaista samanlaista niin hengessä polttiin. Okay. Mun mielestä näillä oli vielä niin kuin selkeämpi se sanasto sanoma siinä laulissa. En ne jättänyt niin kuin, tiedäkö, mitä ne voi varmaan tehdä. Mutta siinä kuitenkin oli semmoista niinku, tavallaan vähän kuin raskaan vaatii tilaa, että tämä niin. Oliko se eka vai toka biisi, mikä oli silleen loppu, pitkä se loppu soittu. Ja siinä oli niinku, kuuli selkeästi, että okei, ne on oikein sanakehkärää vaatii, että okei, tässä niinku pyritään tämmöiseen luomaan niinku, tai ilmaisemaan sitä niinku. Elämässä voi välillä olla semmoisia asioita, jotka niinku pahistaa vai ja niinku pelottaa ja seinät kaatuu päälle. Siinä oli niinku aikaisemmin laulettu näistä asioista siitä, mitä niinku Jumala auttaa niissä hetkissä. Se oli, mä tykkäsin siitäkin tosi paljon. Niin, niistä oli kyllä tosi hyvä, että sanoin, mäkin tykkäsin. Jos olisi kiva kuulla se suosittaa, tai silleen, että ekalla kerran kuulee, niin sitten siellä on sitten vielä niinku näitä valoja yli kuin sääli ja ajattelin niitä, että niistä sitten seuraava, että mistä vaikka on ihan hyvä. Oikein, mutta jos sielläkin on voi uudestaan, niin silloin saada sitten vielä lisää.
aikaan ollut tässä. Että se voi olla. Mä en tiedä, oliko se vahinko vai siinä välillä, kun mä pääsin, vaan tuleeko se siitä, kun sen vaihtaa sen? Se aina kun vaihtaa sen snapin, mä en tiedä miksi. Se on vähän harmi. Ei, kun musta on tosi hyvät palat. Tosi kyllä, niin se vaihtoi se tunnelma tavallaan niin kuin, just hyvin niitä valeissa. Ja se niin muutti paljon tuolla lavalla. En tiedä, kun mä en koskaan laittaa niistä. Eikö sä ne vaan? Joo. Okei, okay, no tosi hyvä. Sitten vähän kuin mistä olisi vaihtaa sitä tälleen. Sun taiteellinen näkemys. Ylämummoja ja kaveri on punainen valo. Se oli mun ihan tosi kiva, kun haluaisin tehdä jostain uudestaan. Niin kuin, se on vähän mitä se kirjoittaa, ei ollut mitään. Niin, että voisi oikeasti suunnitella silleen, että mikä se on. Että mä tein silleen oman, mä vähän kulkeen musa. No mä tein nyt semmosia, jotka mun mielestä voisi ehkä sopii. Mutta se olisi kiva, saa käyttää luovut kokouksessa ei kauheasti. Miten sä pystyt tekemään? Eikö se niinku samalla, kun tuolla on joku, niin pystytkö se jo valkkaan niinku seuraavaan? Mä oon tallennettu sinne jotenkin. Mä Juho tallensi niitä, mutta täällä on niinku erilaisia. Niin. Siis joku oikeesti halusi. No niin, tämmöset niinku erilaiset. Ja sit oli yksi sellainen, missä vaihteli. Joo. Just hyvä.